Tän videon aiheena on GT-luokan V8 Supra. Ja tätä on rakennettu jo 10 vuotta. Ja nyt ollaan toista kertaa testaamassa. Ja katsotaan, joko se rupeaa vähän toimii. Ja mäkin on täällä. Ja se, minkä takia, selviää ehkä tällä videolla. Mikä on protokolla? Montaks kiekkaa meinaat vetää? No jos tuolla on liukasta, niin eikä tuu sadetta enää yhtään enempää, niin me vaan odotellaan, että se kuivuu. Sanotaan, että ei tähän ekaan vetoon ei tehdä vielä sen kummempaa. Käydään vaan kattele. Kaikki on ok. Turistilenkki. Kuka ei tiedä toimiiks auto, mutta GoPron asetukset on kaikkein tärkein. Kyllä se. Arvaa vaan, onko meidän latausjännite vähän huono vaihteeksi. Okei. Katsotaan, että mitä siellä on häiriönä. Laturin remmi taas vaihteeksi irti. Se on hammashihna, niin se ei välttämättä noista jarrusta ja jarrukaasutuksista tykkää. Jos se pääsee vähän pykältämään, niin sit se voi nousta sieltä hampaalta pois. Onnehan se taisi jäädä johonkin. En huomannut ainakaan. Sä voisit kärsittää vähän fillarivettiä, mihin kerta remmis jätit. Mä veikkaan, että se on lemmikäinen, kun sieltä tuli semmonen, otti nahkoina ja vähän kiinni. Mut joo, kiilahihna voisi olla aika... Jotain meidän täytyy keksiä, kun meidän kaikki aika menee tähän hihnojen kanssa pelaamiseen. Ja hihna on siellä, en mä sitä mikä radalla on jättänyt. Siinä se on niin kuin aina ennenkin. Joo. Kaikki on piukas. Mut silloin kun sä lähdit, se oli ihan siinä toisessa syrjässä kyllä. Joo, mut se ajaa sen kyllä. Keskelle. No en mä tiedä ajaako se keskellä, mut se ajaa sitä johonkin. Laturin hihna siitä nyt sit taas pomppas pois. Ja mitään varsinaista syytä miksi. Joku sen nyt tekee, että se lentää sieltä kauhean herkästi pois. Laturi tietysti voisi olla jossain muuallakin kuin tuolla, niin sitten ei olisi tämmöisiä ongelmia. Mutta tuolla konehuoneessa on niin pirun ahdasta, että en mä tiedä saako sitä millään sopimaan siinä. Ja sit kun siellä ei ole minkään näköistä apulaitehihna pyörää edes, niin sit täytyy semmonenkin pistää vielä. Siitä tulee omat haasteensa kyllä. Voisiko tossa olla joku semmonen perinteinen jakohihna, semmonen jousikiristeinen rulla? Mikä kiristää En mä tiedä, äkkiseltään tuntuu niin kuin huonolta pistää lisää liikkuvia osia sen. Et ehkä mä lähtin sitä kiilahihnapolitiikkaa ennemmin koittamaan, että jos se olisi... Se antaa vähän perikkuun. Niin, se antaisi niinku myöden, sit, jos sieltä tulee niitä rasituksia tuolta voimansiirrosta. Niinku, se voisi olla ehkä se toimivampi tie. Se on nyt sieltä takaisin paikallaan, kaikki pultit on kiinni. Mennään koittamaan. No, onks nyt strategia siihen, ettei hihna hypi? Sanotaan, että mä koitan nyt ottaa ne moottorijarrutukset niinku äärettömän varovaisesti, katsoa jos se pysyisi siitä, koska sitä mä epäilen sun. Mitä sanoo latausjännite? Sanoo ihan hyvää tohon viimeisen kierroksen lemminkäiseen saakka, että siinä kohtaa vähän tulijahti auto jarrutuksessa ja saman tien tippui se jännite. Okei. Aika varmasti siinä kohtaa lensi hihna pois. Mä koitin pistää vähän tehosti kovemmallekin tuossa noin, niin nyt voi... Eipä se oikein ruvennut tehostamaan enemmän, mahtuiko sekin hajot jo? Taas lähtee siipi. Joo. Kats. Jaa, hihna on tällä. Ai mukku hihna paikalla ja vetoja. Siellähän se möllöttää. Tää alkaa sujuttaa homma. Joo, tää menee jo. Liian hyvin. Jos teillä on vaikka 6 tunnin kestävyyskisa, niin te voitte sitten 3 kierroksen välein vaan tehdä tän jumpa. Joo. Pääsis varmaan johonkin viralliseen tiedotteeseen ainakin. No voi joo.
meneekö tää tämmösen idiotismin puolelle, kun nyt vaan rempataan tää samaa vikaa tossa koko aika pois? No niin, siis täältähän voi lähteä kotiin. Tai sit voi yrittää ajaa. Joo. Mä en oo kahta vaihtoehtoa. Ei, tämähän on hyvä noin. Jäikö kello vielä ole sen verran, että ollaan niinku töissä? Niin joo, työpäivän puitteissa, joo. Kyllä. Mä ainakin meinasin leimuttaa tulos sit kun mä oon kotona. Millain mun ylkyt? Häh? Millain mun ylkyt? Ylkyt juoksee. Okei. Mun työehtosopimus on aika epäselvä tässä hommassa. Syödään nyt patukkaa ja katsotaan miten spoileri irtoaa 4. kertaa tänään. Joo. Kuulostaa pahalta tolleen. Eiks tää nyt kuulosta? Ei, tää on hyvä. Vika on jo tiedostettu ja koitettu muutaman kerran joko parantaakin sitä. Tai koittaa, jos se pysyisi siellä erilaisia. Nyt ollaan tultu siihen tulokseen, että täytyy myöntyä vaan, että on tehty huono ratkaisu ja laittaa erilainen vetotapa siihen. Mut laturi ei siirry vielä mihinkään. Ei. Niin pitkälle ei. Mut uusi kiilahihna viritään. Joo, nyt on joku mikran kiilahihna. Akku on latauksessa ja saadaan pitkän pojan jaloissa sopivaksi penkin säädöt, niin katsotaan miten se käy. Koittaa. Katsotaan miten käy. Tää on... Mäkin viime vuoden ajoin Legendsille ja mä luulin, että se on pieni, mutta kyllä täällä on jaloilla vielä vähemmän tilaa. Kyllä siinä sit on joku mennyt hei suunnitelma, jos se on ahtaampi kuin Legend. Mut siinä täytyy ottaa huomioon, että mäkin olen kasvanut siitä, kun mä oon toi mitoitettu ensimmäiseksi toi paikka tuolla. No. Et on joutunut tekemään muutoksia senkin. Se kasvu ei oo kyllä tuntunut muukko tuossa penkin sivuissa, mä luulen. Hauikset. Niin, totta. Salosen takoma. Oiskohan se siinä kun se on lähtenyt, niin vähän jättänyt jälkeen, niin se on tuossa muistuttanut, että hän menee nyt. Hihna was here. On sitkeä hihna, siitä täytyy kyllä sanoa. Tekis oikein mieli koittaa, että kuinka kauan se voi lentää tuolta, että säilyy aina hihna. Kai sekin jonkunnäköinen harrastus on. Täällä on alkanut jonkunnäköinen penkkijumppa. Joo, koitetaan jo. Otetaan pois sen. Hei, tosi hyvä. Poliisiopisto. Sä koetaan penkkivamman pois. Jos lainaa tämmönen joku alumiinirämmäys. Mä meinasin sanoa, että jos olisi joku tinneripurkki tai joku muu, ettei tarvitsisi ihan kovan lattialla istua, niin... Kiitos joku. Käy hakee Ville tuolta katsomasta tommonen oranssi. Ihan hyvä. Joo. Ei se etusäätö näköjään ole kovin ratkaisevassa roolissa siihen. Joo, ei tää periaatteessa vaan varmaan painaa ennemmin. Jos tätä nostaa, niin se niinku mieluummin laskee tätä täältä. Joo. Mutta nyt se antaa vähän elintilaa tohon kääntöön. Nyt se olisi totuuden hetki. Mahtuuko äijä autoon vai ei? Saaks ottaa saman tien ajokalsarit pois vai päästäänkö kokeilemaan pyräyttämistä? Täytyy ajaa vähän niinku tällainen mummo-asennosta. Ottaa ylhäältä kiinni. Eikö tässä ollut nopea ohjaus? Joo. Jäykkä on kytkinäsetelma vakiomoottorille. Joo, ja se on se kolmilevyinen Tiltonin kytkinä. Se on sit semmonen, että se toimii niinku tällä alueella. Joo. Eli ihan ylhäällä. Ihan ylhäällä. Joo. Ei mitään. Vehkeä käymään. Joo. Lähdetään kokeilemaan. Onks tätä ajanut kukaan muu ennen? Mitä hemmetin väliin? Toista kertaa testaamassa. Niin, totta.
Hihna hyppäs. Mihin sä hihnan oot jättänyt? Joko se jäi kokonaan kyydistä? Jäi. Nyt on Elefantti Supra koeajettu. Iso kiitos Villelle, auton omistajalle, testimahdollisuudesta. Auto on aika hemmetin makee, ollakseen vielä kuitenkin aikamoinen kehitysprojekti. Totta kai se hihna hyppäsi sieltä laturilta niin kuin hyppäsi Villelläkin joka kerta, mutta pääsin mä 3 kierrosta kuitenkin tossa tykittämään. Ja ajoasento oli haastava mun pitkien jalkojen kanssa, mutta kyllä erittäin hyvä fiilis jäi ja on se aina makea vetää, ei pääse mihinkään. Miltä toi laite vaikutti? Siihen nähden, miten haastava se ajoasento oli mulla, niin mä pääsin kyllä 1 täyden kierroksen jälkeen aika hyvää fiilikseen. Kyllä sen kanssa olisi pystynyt ajamaan pitemmänkin stintin. Ohjaus tosi looginen. Pito, kun sai renkaisiin vähän lämpöä, niin tosi looginen. Et siihen nähden, kuinka paljon sä olet mainostanut sen keskeneräisyyttä ja pidon puutetta ja kaikkea muuta, niin kyllä mä pääsin ihan hyvään fiilikseen. No se on ihan positiivista kuulla periaatteessa. Toisaalta myös silläkin kantilla ehkä mukava kuulla, että tietää, että siellä oikeasti, tai itsellä on ajatuksissa, että siellä on sitä potentiaalia vaikka kuinka paljon ja ne täytyy saada kaivettua sieltä, mutta silti tulee kuitenkin pieni vihreä merkki jo, koska itse on hyvin kriittinen ollut sen suhteen, että se on todella kaukana siitä, mitä sen kuuluisi olla. Siis kun mä menen jarruihin, se menee suoraan. Se ei lukitse jarruja, etu-takabalanssi jarruissa on ihan ok, ei mitään ongelmaa. Se, että mä en ole ikinä ajanut tuota pitkää lenkkiä ennen. Ja toisella kierroksella mä vedin nelkkukaapis lappu lattiasta tuohon 100 metrin kyltille saakka. Sitten vaan terävä jarrutus 2 kertaa alaspäin, jollain ihmeen konstin välikaasut. Meidän täytyy oikein katsoa. Meidän täytyy katsoa se inkaarista, että minkä ihmeen jalan syrjän kanssa mä sitä välikaasua. Jos se sattuu jossain kamerakulmassa näkyvään, niin me lisätään sitä. Mutta eikö se ole aika hieno toi takasuora tuo? On. Ja kyllä mä tykkään tosta S:stä, kun mennään tonne pitkään takamutkaan, niin siitä ei välttämättä olisi tarvinnut edes tiputtaa pykälää alaspäin, mutta tiputin varoiksi pykälän alaspäin, syötin siitä ja sitten suora linja jarrulle ja kyllä tää niinku siihen nähden, että mä sain nyt 2 kertaa ajaa sen, niin vaikutti aika mielenkiintoiselta. Joo, ja mä oon samaa mieltä, että se on tosi hieno toi uusi lenkki ja tuo ihan erilaisen luonteen koko tuohon kierrokseen. Kyllä. Että siellä mennään niin monta kertaa oikeasti painetaan kaasua pitkällä aikaa, niin se jää se fiilis ton noihin hitaihin paikkoihin, niin ei ne häiritse lainkaan sillä lailla. Kyllä. Mutta tuli jokkisteeman mukaisesti testattua myöskin toi kaikkein lyhin oikoreitti, kun piti päästä pois. Joo, se lakkaa kyllä aika äkkiä sit käymästä se auto kunnolla, kun on ne sähköiset kaasuläpän toi moottorisysteemit, niin se reagoi kyllä siihen jännitteeseen tosiaan. Joo, se oli erikoinen fiilis, kun se piti saada hetken aikaa rauhoittumaan se auto, sit ryntäytettyä kaasun kanssa ja kytkimen kanssa taas pikkuinen alkuvauhti. Joo, se pitää niinku härnät se moottori hereessä ja niin sit se tulee taas takaisin. Kyllä. Tän hoitoon, eli hihnan vaihtoon. Joo, mutta ehkä tää oli nyt viimeinen kerta ton hammashihnan kanssa. Joo, ei kyllä se nyt on kaikki koitettu, mitä siihen oli ajatukseni ja lopputulos on silti se, että se lentää koko ajan pois, niin pakko siihen koittaa vähän erilaista lähestymistapaa. Kyllä. Joo, se olisi mielenkiintoinen testata, jos olisi pehmeämpi sliksi ja semmoinen ajoasento, että pystyisi oikeasti ajaa, että voisi hakea sitä niin kuin viimeistä rajaa. Että kyllä mä nyt tulin ihan suht reippaasti, kun pystyi luottaa autoon, mutta ei siinä nyt semmoista atakkia kuitenkaan ollut, että puhutaan niin kuin ehkä 85% vauhdista maksimissaan. Kuulostaa aika hurjalta tällä, että on täysin kotikutoinen laite ja toinen on ajanut sen kanssa 2 kierrosta ja sanoo, että voi luottaa siihen. Eli kyllä me silloin jotain on tehty tässä oikein. No kyllä siinä nyt tietysti näkyy se teidän tiimin Corvette DNA ja se, että ei olla niinku ensimmäistä kertaa ajamassa Slixi-auton kanssa. On joo, se ja niinku... kyllä pakko tähän väliin sanoa, että onhan tuossa autossa niinku ihan älyttömästi otettu siitä oppii, että mitä virheet on niinku sen kanssa tehty matkalla, niin ne on voitu jättää niinku suoraan pois. Kyllä. Se on niinku
on kyllä niin kuin se tavallaan vähän ehkä huijaakin sitä auton kehityskaarta, koska kuitenkin on vastaava alustageometria ja muut on ollut koko ajan niin kuin käytössä ja niihin on tehty muutoksia ja niiden kanssa on taisteltu, niin tavallaan on vaan niin kuin kopioitu sieltä ne ratkaisut. Joo, kyllä. Mutta en mä tiedä, kaikin puolin niin kun tietää minkälainen lista asioita sulla on kehitettävänä tuohon ja uudet moottorit ja kaikki, niin olispa mielenkiintoista kokeilla sitä vuoden päästä, minkälainen se on silloin. Mä väitän, että tollakin moottorilla se voi olla aika mielenkiintoinen, kun saadaan kunnon pyörä siihen alle ja kulmapaino kohdalleen ja että se käyttäytyy samanlaisesti kumpaankin suuntaan kääntäessä, niin sitten siihen oikeasti löytyy se luotto, että saadaan oikeasti ajaa sitä alustaa siinä, koska se on kuitenkin se tärkein asia. Näin se on ja se kaikki muu, auton asento, alustan korkeudet, sitten kun te saatte sen pitävän renkaan, se tarvii ehkä erilaiset kulmat sinne. Siinä on niin paljon asioita, että normaalin työtä tekevän ihmisen resursseilla sitä ei saa ikinä valmiiksi, jos siellä on 600 hevosvoimaa. No se siinä on vähän se ajatus, että kun siellä on niinku voimaa, niin kun sä painat sitä kaasua tuolta, niin sitten se rupeaa tekemään semmoisia asioita, että sitten ei enää ymmärrä, että mitä se alusta tekee ja mitä se tapahtuu taas se voiman takia. Se on just näin. Ja onhan se, mun mielestäni toi moottori voisi olla tylsä, mutta nyt kun siinä on toi sekventaalivaihteisto ja ne vaihdevälit on järkevät, mäkin sanoin, että mä vaihdoin kakkosella ihan vaan fiiliksen takia. Kyllä siellä vääntöön riittäisi vetää se vaikka 4 kanssa mutkista ulos, mutta se on vaan hauskempi vetää sitä keppiä. Niin. On juu, ja kyllä se, nyt siellä on se on välitetty se laatikko tolle moottorille ja tuolle perällä. Et ei siellä ole huippuja vitosella, kun se 220 vai. Eli periaatteessa kun ajetaan täysiltä tuolla moottorilla, niin sieltä kuuluisi välitykset loppuun kesken. Joo. Et sillä se on ajateltu. Mä en tiedä, pitäisikö oikein tekkiä semmonen joku pidemmän tähtäimen plääni, että sit kun mä saan ton auton toimimaan sillä lailla, että sen kanssa pystyy ajamaan enemmän kuin 3 kierrosta ja mä saan siitä vähän edes semmosen kuin mitä mä itse on ajatellut, että sen kuuluisi olla, niin tuut sit testaamaan. Kyllä me voidaan tehdä. Mä käyn jossain kirurgin puheille, että saadaan 15 senttiä tosta jalasta pois. Niin. Mulla on ollut semmoinen ajatus tuohon, kun toi penkki tosiaan on päässyt jo lipsahtamaan vanhaksi leiman puolesta. Mun täytyy se sen takia joka tapauksessa päivittää. Ja myös itselleni se ajoasento voisi olla parempi. Ja mä oon sitä mittaillut, että siinä sopisi ehkä vähän pienempi penkki, niin se voi olla, että siihen saa huomattavan parannuksen siihen ajoasentoon. Joo, kyllä. Mielelläni tuun kokeilemaan uudestaan, jos kutsutaan. Joo. Ei mitään, sulla on seuraava resepti on vaihtaa sinne urahihna. Joo, todennäköisesti laitetaan nyt vaan ihan perinteinen kiilaurahihna sinne ja katsotaan, jos siitä löytyisi lääke siihen. Et tosiaan, että jos se vähän luistaa se remmi, niin se ei meinaa mitään, koska akus on kuitenkin virtaa ja se ei vaikuta siihen mitään. Et ei se heti kyykkää, jos se laturi pyörii täysillä koko ajan. Kyllä se sen kärsii, pienen luistamisen. Se vaan, että se pysyisi siellä. Niin ja se ajotekniikan harjoittelu ja alustan säätäminen ja kaikki muu, niin se nopeutuu niin paljon, kun sä voit vetää 10 kierroksen stinttejä. Kyllä. Näin se on. Kyllä. Mut hieno auto, hieno projekti. Kiitos kun sain kokeilla. Ei mitään, kiitokset kun tulit paikan päälle. Ollaan kuulolla. Yes.